Pikku puuhastelu Ultrapin kanssa. Mulla rupesi tässä kello jätättää, niin tuolla ilmeisesti jossain on paatteri, joka pitää sen kellon oikeassa ajassa silloin kun pyörässä ei ole virta päällä. Ei tällä nyt ihan heti osu silmä, että missä se patteri ois. Täytynee googlailla tai katsoa ohjeesta, löytyisikö sitten vähän vinkkiä, mutta jatketaanpa tästä. Ja löytyihän se patteri. Se oli tosiaan tämmösen roiskesuoja sisällä. Eli tossa heti mittariston alapuolella niin johtojen suojana tämmönen kumipussi. Ja siellä näyttäisi olevan patteri, niin vaihdetaanpa tuo uuteen ja katsotaan pysyykö kello ajassa. Nuu ja uusi patteri sisällä. Tässä oli tämmönen joku muovikuori ympärille, joka oli sitten vielä teipattu tuonne johtoihin, niin helpoin oli, kun vetäisi tuosta mattovettellä auki ja otti vanhan patterin pois, laittoi uuden sisälle ja tuo patterin tyyppi oli CR2032. Nyt siellä on uusi vartan patteri, niin jospa se muutaman vuoden siellä menisi. Nyt se on taas nipussa. Monenlaista johtoista on täällä katteen takana, vaan mistä tästä saisi nyt näkyviin. Eli tuolla nyt tuo sukka, tuolla, mihin meisseli osoittaa. Niin se kannattaa katsella, että se tulee tuo sukka kunnolla tonne, sillä on sellainen oma paikka. Jos näet kattoo, niin sen kyllä huomaa, mihin se pitäisi mennä. En tiedä, oliko se edes siellä alun perin, mutta nyt kun tuosta patteristakin joutuu rikkoon sen muovikuoren, että saa vaihdettua, niin tuo on kyllä hyvä laittaa kunnolla tuonne, ettei sinne sitten mene kosteutta ja muuten vettä pääse roiskuun. No joo. Sitten ei oskaanko toi kellon säätäminen ja ainakin itsellä piti vähän ohjekirjasta katsoa, että miten se tapahtuu, kun eipä ole tullut säädeltyä. Eli virrat päälle. Sitten kun painetaan M-näppäintä, niin pitäisi tapahtua näin. Ja SL:stä pääsee vaihtelemaan näitä tunteja. Ja sitten taas M hyppää minuutteihin ja taas SL säätö. Ja kaiken järjen mukaan, kun painetaan vielä M, niin se jää sinne. Noin, nyt on kello säädetty. Niin se meni tämmöisenkin yksinkertaisen patterin-vaihtohommaan näköjään. Tai tuli mitä lie, likemmäs 10 minuutin video. Ja siltikin eniten aikaa meni, kun availi jotain pattereita paketista, mitä ei tullut edes kuvailtua, mutta tämmönen pätkä. Hiaskoon puhumaan, niin aikaa kuluu. Ehkä tästä syystä ei ole tullut noita autohommia edes yritettyä kuvailla. Pistetäänhän poikki.